Hetkinen mä kysyn. Ei voi. Nassi, tule. Mutta sinä et puhu. Sinä et puhu. Älä puhu, ei saa puhua. Nassi tulee. Sinä selitä. Ei voi. Tulenko minäkin? Kaikki. Niin kaikki menivät selittämään asiaa. Joo, toinen. Ei, Jasser, ei voi. Tosi vaikea. On. Niin, että parissa näin. Ei, älä puhu. Selava. Vain näyttä. Ei puhu. Aurinko paistaa. Jalkapallo. Aurinko pelaa jalkapalloa. Ikkuna. Lunta. Lumi. Jukas. Hei. Vähän menee. Hiihtä. Luista. Snježuk. Luistel. Kiittää, että lähellä. Niin. Luistella. Vesi. Se on nyt lähellä. Onko vesi täällä? Ei saa puhua ja semmoista. Ei hänän saa. Ei saa, ei kysytä mitään. Nyt vaan teatteria. Ei. Ei saa puhua. Joulupuki. Nukumas. Tää oli kenkä. Ei. Kengät määrää. Joo, lähellä. Ehkä syksyllä. Ei. Ei, minä en puhu. Ota sana puhu. Ei, Jasser. Ei saa yhtään puhua. Sappua. Syö ihan rauhassa. Syöt paljon vaan. Ala syö. No niin. Niin. Siin. Mä en tiedä suomeksi. Saksa. Bravo. Ei. Sinä valitaan. Ai sukset on jo sukset kuitenkin. Ei. Valista. Ei tarvitse. Sä valitset nyt. Joo, se toinen. Joo, Xenia, sinä voit sanoa kuka tulee. Joo, sinä voit sanoa. No niin. Hyvä. Kek. Kahvi. Sampo. Mut mikä se oli? Mut jos ei olisi ollut tätä pulkkia, niin miten sinä näytät kahvit? Miten sinä voit näyttää? Veiko! Kuka sanoi kahvi? Sampo. Kuka sanoi kahvi? Kuka sanoi Sampo. Veiko. Sampo.